Lauletaan se on hanget, korkeat mietokset. Lähti vähän väärään sävellä. Eri paikkaan mennä. On. Mutta ei ole hankia. Miten yhteistä säveltä, vaikka me yritetään tässä monta vuotta yritetään. 3,5 vuotta. Oi et, aika on mennyt kuin siivillä. Niin on, kellä. Hyvää tiistai-iltaa, tämä on 6:30. Hei, Ei ole hankia, mutta meillä on täällä kylässä sellotaiteilija ja erityisesti Sibeliuksen musiikin lähettiläs maailmaa. Tervetuloa Jussi Makkonen. Kiitos. Vaikka on sitä hankia jossain. Niin, siis sä oot kotoisin Lieksasta, siellä varmaan on hankia tällä hetkellä. Kävin siellä itsenäisyyspäivänä ja täytyy sanoa, että maisemat Kolilta oli henkeä salpaavat. Tykkilumipuissa ja hanget kimmelsi siinä edessä. Että mietin, että olisi voinut jäädä vähän pidemmäskin aikaa sinne. Ihan niin kuin toit tämmöisen talvisen tuulahduksen. Sello-taiteilu vie sua ympäri maailman, mutta viime aikoina sä oot ollut paljon Suomessa, kun sä oot kerännyt tehnyt tämmöistä hanketta, missä 500 000 lasta ja nuorta kuulee Sibeliuksen musiikkia. Miten semmoinen idea lähti syntymään? Se lähti vähän puolivahingossa. Monesti ideat lähtee. Sibeliusta levytin 10 vuotta sitten Naxos-levyyhtiölle ja tämä levy julkaistiin maailmanlaajuisesti ja levy sitten poiki tietysti kertoita ulkomaille, Aasiaan, Yhdysvaltoihin, Eurooppaan ja muutamaan suomalaiseen kouluunkin. Ja sitten yksi opettaja, ystävä otti yhteyttä Vantaalta ja kysyi, että voisitko tulla soittaa myös heidän itsenäisyyspäiväjuhlaan Sibeliuksen musiikkia ja kertoa vähän Sibeliuksen elämästä. Ja ajattelin, että no mikäpä ettei, että aina mukava ottaa uusia haasteita vastaan. Niin sitten me tajuttiin, että hyvänen aika. Lapsethan kuuntelee, ne rakastaa tätä juttua. Ja siitä sitten tulee kyselyjä koko ajan, että voisiko tulla sinne ja voisiko tulla tänne. Ja pyrittiin sitten silloisen pianistini Raed Karmin kanssa tekemään näitä konsertteja niin paljon kuin mahdollista. Ja vuodesta 2010 sitten konserttikeskus Suomessa, joka saa valtion tukea tähän toimintaan, niin sitten otti tämän meidän Sibelius-ohjelman ohjelmistoonsa ja siitä asti on tilastoitu näitä. Juuri tuossa selvitin, että vajaa 1900 koulukonserttia on tehty viimeisen 7 vuoden aikana ja nämä konsertit jo ylittää sen 500 000 ja tämän lisäksi on tietysti paljon ulkomailla myös sitten festareiden lisäksi konsertoitu kouluissa ja se on ollut mahtava aika. Aika kova määrä, 1900. Ai siis on jo keikkamääränä ihan mieltä, puhumattakaan siitä, että noin paljon olet saanut nuoria tänne asian äärelle. Niin kyllä siinä täytyy pitää kunnosta huoli, koska tämä on tietysti fyysistä työtä. Ja parhaimmillaan me ollaan tehty 3 konserttia päivässä ja 15 viikossa ja parhaimmillaan 60 kuukaudessa. Ja pitää myös tykätä vähän Sibeliuksesta, jos... No kyllä. Ja tietysti meillä on ollut ihan mahtava tiimi, että siis konserttikeskus, joka on näitä järjestänyt ilman tällaista organisaatiota, se ei olisi ollut ikinä mahdollista. Eikä koululla myöskään tilata, koska se on aika kallista tilata meidät vaikka Utsjoelle tai Rovaniemelle tai jonnekin, mutta tämä on ollut mahdollista ja sitten nämä viimeiset 3,5 vuotta yli 1000 konserttia on tehty tämän Nasi Kassisianin kanssa ja palaute on ollut ihan valtavan innostunutta koulusta. Kuullaan teidän yhteismusisointia vielä tänään ja nähdään. Hienon näköistä klassista musiikkia. Todella. Jussin ura lähti lentoon jo nuorella iällä. 16-vuotiaana hän voitti Eurovision nuorten solistien kilpailun Suomen karsinaan. Siitähän se sitten lähti. Notta. On pianonsoittua ja karvansoittua, ja nyt tällä kertaa se tuli sieltä karvan puolelta. Kukahan se mahtaisi olla? Niitä oli 3 kappaletta. Iso fiuli Makkonen. Fioli Makkonen, sano Panula. Ja miten se sanoo? Piano ja 3 karvaa. Pianosoittoja ja karvansoittoja. Karvansoittoja. Eli se viittaa, ilmeisesti karva viittaa tähän Jouseen. Ja Jousi soitti meidän viuliasella. Okay. Mitä muistat tuosta kisasta? No, se oli tietysti valtava elämys päästä soittaa ison orkesterin kanssa. Mä olin siis pienestä kaupungista Lieksasta lähtenyt käymään sellotunneilla Sibelius Akatemian nuorisokoulutukseen Helsinkiin ja joka viikko Kuopioon monta 100 kilometriä suuntaansa ja treenannut hirveästi itse kotona monta tuntia rakkaan selloni kanssa ja tämä sello, jota tässä soitan, niin sehän on hieno arvosoitin, Sibelius Akatemia Forster sello ja kun mä sain sen
käyttööni, niin mä tajusin, että se on kuin taivas maan päällä. Se sointi on niin upea ja kaunis. Ja mä en ollut koskaan itse päässyt soittaa edes vielä sinfoniaorkesteriin. Ja nyt sitten avautui mahdollisuus päästä ison orkesterin solistiksi. Soittaa mulle kaikista tärkeintä ja rakkainta sellokonserttoa, Elgarin sellokonserttoa, niin olihan se fiilis uskomattoman niin kuin ihana. Että siinä tilanteessa joku saa soittaa orkesterin kanssa, niin se oli siihen asti sen unelmien täyttymys. Kyllä. Ja sitten tietysti tämä kilpailu itsessään niin oli valtava kokemus. Niin. Siis noihin aikoihin se oli kahdessakin orkesterissa, eli EUn kansainvälisessä nuoriso-orkesterissa ja sitten Gustav Mahler-orkesterissa nuorena miehenä. Niin mitenkä opettavaista tuo oli? No tämän kilpailun jälkeen, tämä oli keväällä 1996, niin sitten hain EU-nuoriso-orkesterin ja pääsin sinne. Ja se on upea kokoonpano, mihin valitaan jokaisesta Euroopan maasta lahjakkaita nuoria työskentelemään huippukapellimestareiden kanssa. Ja se, että Lontoon Royal Albert Hallissa, missä oli, en tiedä kuinka monta tuhatta, varmaan 6-7 000 ihmistä, ja Colin Davis johtaa valtavalla intohimolla sitä 140-henkistä orkesteria, ja olla siinä keskellä, niin eihän siinä siis kylmät väreet loppunut ollenkaan. Sibeliuksen toista sinfoniaa. Tuntui, että se yleisö eli niin mukana, että tuntui, että katto lähtee lentoon. Mutta siitä huolimatta... Mutta se tunne saada olla tällaisessa orkesterissa ja työskennellä tällaisten huippujen kanssa, niin se on äärimmäisen opettavaista. Ja kuitenkin tulla niin kuin kohdatuksi muusikkona, että Colin Davis saattoi poimia kesken harjoituksen vaikka mut sieltä sellistien joukosta ja antaa positiivista palautetta mulle. Mä niin kuin tajusin sen, että se on niin kannustava se tapa tehdä töitä yhdessä ja se on se, joka vie pitkälle. On vienyt. Oliko se niitä levysoitinta kuunnellenkin sä opettelit jotain pätkiä? Joo, mä olin menossa ekaan harjoitusperiodin Pariisiin kesällä 1996 ja en ollut ikinä soittanut siis isossa orkesterissa vielä aikaisemmin, sinfoniaorkesterissa, ja ne oli aika vaikeita teoksia, Straussin Don Juania ja sellaisia, niin kuin mitä ammattiorkesterit soittaa. Ja sitten mä ajattelin, että mun täytyy oppia ne kunnolla, ja mä olin sitten vanhalta LP-levyltä sitten vahingossa pistänyt neulan tuplatempolle, että mä sain sen kasetille nauhoitettua, ja sen kasetin kanssa mä treenasin ja mietin, että ei tästä tule mitään. Miten kukaan pystyy soittamaan tätä näin nopeasti? Ja sitten lentokoneessa yhdelle muusikkokollegalle sitten kuuntelua, ja se purskatti nauraa niin, että on tuplatempo, että sä oot harjoitellut kaiken niin kuin puolet nopeammin. Ja sitten tajusin siellä sitten, että no, tämähän on helppoa. Tämähän on hauskaa. Tämä on kiva. Olin tehnyt kotiläksyni hyvin. Oi, että. Mitä se joulu sulle merkkaa? No se on tunnelmallinen juhla. Ja se on kaiken tämän kiireen jälkeen tietysti se rauhoittumisen aika ja jakso. Ja paljon on ihania joulumuistoja tietysti jo lapsuudesta saakka. Ja ne on niitä, jotka kantaa sitten eteenpäin myös. Eikö teillä ole niin kuin 7-lapsinen perhe? Kyllä. Kotipuolessa ollut, niin kaikki soittaa, tai kaikki on musikaalisia ainakin? Joo, kaikki soittaa, ja meitä on siis 7 sisarusta. Ja meistä on siis 6 edelleen ammattimuusikkoa ja 1 on sitten mielenterveyshoitaja ja pitää meistä taiteilijoista huolta. Teillä on niinku ihan kaikki, teillä on niinku manageri kanssa. Niin. Minkälaisia soittimia perheestä löytyy? Meillä on 2 selloa, 2 viulua, alttoviulu, kontrabasso, kantele, piano. Että osalla on useampi soitin, mutta me saatiin siis pieni kamariorkesteri aikaiseksi meidän perheestä. Soititteko aina jouluna sitten yhdessä? Meillä oli tällainen traditio Lieksassa, että 13 perättäistä joulua tehtiin joulukonsertti Lieksan kulttuurikeskuksessa ja tietysti musisoitiin paljon joulun aikaa yhdessä muutenkin ja käytiin perheen kanssa Keski-Eurooppaa kiertämässä ja siellä meitä tituleerattiin Suomen Trappin perheeksi ja näin. Mieleen, kyllä. Totta kai laulettiin myös akapellana mutta se musisoiminen on ollut meille yksi yhteinen kieli, jonka kautta ollaan totuttu kommunikoimaan jo ihan pienestä pitäen. Ja tietysti se, että saimme aikuisena tehdä sisarusten kanssa töitä yhdessä, niin sehän on valtava rikkaus. Joo. Kun tuo Sibelius on sulla niin hyvin hanskassa, niin Sibelius oli vähän sellainen alakuloisuuteen taipuvainen ihminen. Mutta hänelle kuulemma joulu oli kanssa sellainen, että se kaikki masennus häipyi. Piti olla paljon lahjoja. Tiesitkö tämän Sibeliuksesta? Oliko se yllättävä? No ei yllättävä. Tietysti tämä pitkä syyskausi, pimeä kausi, niin se on varmasti monille taiteilijoille voi olla aika haastava kausi. Ja sen takia itsekin toivon sitä, että nämä
kiertueet lämpimiin maihin, kuten Meksikoon, sijoittuu tähän Ihan kiva. kaamokseen ja siellä saatiin just olla. Mutta mä ymmärrän sen, että kun on pimeätä ja synkkää, niin totta kai se herkän ihmisen mieliala vaikuttaa. Ja Sibelius oli tunnelma-ihminen ja hän pyrki löytämään myös oikein tunnelman ja vireen ennen kuin lähti sitten säveltämään. Ja uskoisin näin, että joulun aika on niin tunnelmallinen. Se on tunnelmaa täysiä, kaikki kynttilät ja tunnelmavalot ja tuoksut ja ruuat ja kaikki joululaulut. Niin se on se, joka saa tämmöisen kaamoksen keskeltä heräämään iloon. Aivan. Meillä on tällä viikolla ollut myös katsojien tilaisuus esittää kysymyksiä. Niitä voi lähettää edelleen ps@yle.fi tai meidän Facebook-sivuilla voi käydä kirjoittamassa. Ja nyt on tullut Jussille kysymys. Kyllä, kuuluu näin. Lapsena haaveilin sellon soittamisesta. Se näytti niin helpolta ja sellon tumma sointi ihastutti, mutta sormeni ovatkin nakkimakkarat, joten tyydyin vaan kuuntelemaan sellon sulosointia. Milloin, miksi ja miten itse valitsit sellon? No mä oon tosiaan siis nuorimainen tästä meidän sisarussarjasta ja kaikilla oli joku soitin. Ja sitten vähän mietittiin sitä, että no yksi sello tarvittaisiin lisää, että ota sä Jussi nyt sitten vielä sello. Ja se tuntui heti omalta. Mä olin soittanut aikaisemmin pianoa 5-vuotiaana vuoden verran ja rumpuja vuoden verran ja sitten mietittiin sitä soitinta. Ja sello oli heti, se tuntui heti niin kuin osalta itseäni ja luontaiselta ja siihen jäi koukkuun. Okay. Joo. Hyvä. Hei, soiko täällä äsken kännykkä jolla vaan? Kuulenko mä ääniä jo? Sulla soi Sibeliukset korvat. Taistele jollakin kilahtaa. Joku tekstiviesti. Jussi tunnetaan paitsi näistä siis koulukonserteista Suomessa ja eri puolilla maailmaa, niin myös visuaalisuudesta. Se näkyy niin konserteissa kuin myös klassisen musiikin musiikkivideoista ja tässä muutama niistä. Mutta siis tuossa oli muutakin kuin Sibeliusta tässä. Tämä viimeinen oli Oscar Americanon Merellä. Ja se on kuvattu tuolla merellä Kotkan edustalla upealla Kotka-viivan vanhalla purjealuksella. Ja se julkaistaan vasta ensi vuonna, sitä ei vielä julkaistu, nämä muut on jo saatettu julkeen. Ensi vuonna tulee kuluneeksi 150 vuotta Americanon syntymästä ja vähän siihen suunnitelmia. Ei ole ihan tavanomaista, että tehdään musiikkivideota ainakaan Suomessa klassisesta musiikista, vai onko? Ei, eikä meillä oikeastaan ollut esikuviakaan, että on pyritty löytää se oma tapa tehdä näitä. Mä rupesin miettimään silloin vuosia sitten, kun huomasin sen, miten lapset lumoutuu Sibeliuksen musiikista ja niistä tarinoista, joita kerron konserteissa. Että välillä kävi niin, että valot sammui, kun liiketunnistimet lakkas toimimasta, kun satoja lapsia istui niin hiljaa ja liikkumatta, että ei ole mitään liikettä siellä jumppasalissa. Ja ajattelin, että jollakin tavallahan sitä täytyy niin kuin sitä tunnekokemusta voida jatkaa. Ja mietin, että mitä niitä välineitä olisi, syntyi ajatus tästä Soiva metsä kuvakirjasta ja Katri Kirkkopelto tuli sitten sen kirjoittaja kuvittaa ja siinä oli Sibeliuksen lapsenlapsia muistelemassa isoisänsä Sibeliusta ja levy, joka äänitettiin Ainolassa ja se on nyt jokaisessa Suomen alakoulussa. Opetusministeriö sen sitten kustansi ja siitä me saatiin aika hyvin. Niin me saatiin siitä platinalevy tänä syksynä tästä meidän levystä. Ja sitten toinen oli nämä musiikkivideot, että mä niin kun ajattelin sitä, että se on niin kun se kieli, se visuaalisuus, jota myös tämän päivän lapset ymmärtää. Ja niinpä sitten syntyi ajatus siitä, että eikö koko konsertin voisi visualisoida. Ja näin me voitaisiin viedä ympäri maailmaa konserttia, jossa me voidaan niin kuin kutsua ihmiset sisään siihen maailmaan, joka Sibeliusta inspiroi, siis Suomen luonto ja Kalevala ja nämä teemat. Ja tämä on ollut aika huikea matka. Siis, meillä on teknikot mukana ja videot taustalla ja lava on suomistettu metsäksi ja usva nousee, kun me soitetaan siellä näissä Mert Otsamon suunnittelemissa esiintymisasuissa. Ja näin musiikki ja kaikki tämä visuaalisuus niin kuin sitten yhdistyy. Kaikkihan nousee siitä musiikista kuitenkin. Mutta siis teillä on niin moniaistinen tämä homma, että teillä on myös aivan tietty tuoksu joskus konserteissa. Kerropa siitä.
No, me haluttiin tähän Ainolan puutarhassa kuvattuun videoon, millä konsertti lähtee liikkeelle, niin saada myös tuoksun mukaan, koska Ainolahan on paikka, jossa käy 10 000 turisteja vuosittain ympäri maailmaa ja valtionpäämiehiä, ja se on paikka, joka ihmisiä kiinnostaa, mutta ei kaikki pääse koskaan sinne kesäaamuna aistimaan sitä tunnelmaa ja tuoksua. Se on huumaava se kukkien tuoksu. Ja Max Perttula innostui tästä heti, että joo, hän voi heti jo aistia sen tuoksun, että mikä se on. Ja niinpä me pyydettiin häntä tekemään tilatuoksu, että sen voi ensimmäisen videon aikana, kun Ainolan puutarhassa ollaan musiikin ja videoiden myötä, että se myös voidaan saada sinne saaliin leviää se tuoksu. Ja se on myös julkaistu naisten parfyyminä, että sitä voi sitten tuoksutella kuka vaan missä vaan. Mutta minä sain sitä vähän tähän. Täällä tuoksuu vähän Ainola. Tämä on kyllä yksi Ainolan tämä studio täällä. Mahtava juttu. Minkälainen lapsiyleisö, palataan vielä vähän niin kouluihin. Eikö lapset kuitenkin aika kriittisiä, kuuntelevat nuorisoräppäreitä ja muita, ja sitten kun soittaa Sibeliusta, niin omaksuuko ne heti? Ottaa hyvin vastaan kuitenkin. Niin, siis silloin kun tätä alettiin tekemään noin 10 vuotta sitten, niin kyllä sitä sai kuulla opettajilta ja näin, että he vähän epäilivät, että jaksaako heidän lapset nyt kuitenkaan kuunnella tätä. Ja onhan se totta, että ne on vastentahtoisesti, että kukaan koululainen ei niin kuin vapaaehtoisesti tuu sinne jumppasaliin tai konserttisaliin, että niiden kuuluu tulla. Ja silloin niin kuin esiintyjänä siinä on paljon suurempi vastuu kuin siinä, jos ihminen on maksanut kalliin lipun, että voittaa ne puolelleen. Sitten siinä on iso haaste. Mutta yleensä se on tapahtunut ihan ensimmäisten minuuttien aikana se luottamuksen rakentaminen ja hyvinkin vastentahtoinen yläkouluyleisö saattaa osoittaa seisaltaan suosiota konsertin jälkeen. Ja tänään jälleen tämän syksyn viimeinen koulukonsertti Kartanonkosken koulussa Vantaalla, niin 400 yläkoulaista, aivan fantastinen yleisö. Yes. Ne oli niin, työvoitto. ne oli niin innoissaan ja siitä sitä saa energiaa, kun ne syttyy siihen. Joo, ja he ovat ne tulevaisuuden kuuntelijat. Onko Jussille tuttuja traditioita maailmalta tuommoisia? No monenlaisia juhlia on ollut, että niin. Nyt kun on tietysti Suomi 100-juhlavuosi, niin se näkyy kaikessa myös meidän tekemisessä. Ja viimeisiä keikkoja oli Manhattanilla, missä juhlittiin Ahtisaarta. Ja hänen 80-vuotisjuhli oli Meksikon entinen presidentti paikalla ja Alexander Stubb ja kaikkea näin. Niin just. Mutta täytyy sanoa, että se rakkaan juhla oli ehkä kolilla, kun Suomi täytti 100 vuotta. Oi. Onhan meillä kakku täälläkin. Mennään katsomaan meidän kakkuja. Polkastaan bileet pystyyn. Tässä voidaan samalla juhlia myös vaikka... Tulkaa kaikki kakulle. 500 000 Sibeliusta tulee nuorella ajatuksia, eikö vaan? Joo. Eikö missään vaiheessa pelottu, että mitä jos se ei tulekaan täyteen? Harmittaa häivänyt. Ei sitä ehtinyt miettiä. Tää pitää vähän pilon kautta. Noin. Kaikki syömään. Hyvän kokoisia.